se helpoin pöytäkin tiedetään yhtä hyvin se, että sellaista kasvua nyt ei niin kuin yhtäkkiä saada. Ei ole sellaista temppua, jolla se kasvu pystyisi hoitamaan. Kaikkialla muualla Euroopassa on. Mutta meillä ei ole rakenteet siinä kunnossa, että me saataisiin kasvua niin nopeasti aikaan, että sillä oltaisiin voitu välttää ne leikkaukset. Mutta nyt meillä on luotu pohja sille, että meillä on terve julkinen talous. Tällä kehyskaudella päästään siihen. Se antaa uskoa siihen, että Suomeen kannattaa yritys perustaa ja Suomessa kannattaa yritystä kasvattaa. Ja nyt meidän täytyy kiinnittää kaikki huomio uusiin työpaikkoihin. Ja haluaisin kiinnittää huomio vielä siihen, että kasvupaketissa on niitä elementtejä, joita keskustakin on peräänkuuluttanut. Yritysten rahoituksen muun muassa, joka on erittäin tärkeää. Okei, kiitos. Hallitus siis kiristää, säästää, kurittaa. Ja ollaan yhtä mieltä siitä, että jotain pitää tehdä, keinoista vaan olla eri mieltä, mutta nyt näyttää siltä, että kaikki saavat osansa tässä. Autoilijat, lapsiperheet, sairaat, opiskelijat, kehitysyhteistyö, yritykset, työttömät ynnä muuta. Ja sanotaan, että pitää luoda luottamusta Suomeen näillä päätöksillä. Mä kysyn Joonen Backman sinulta.